Hei vaan kaikille. Mä oon Eeva Timonen Kallio. Tulen Turun ammattikorkeakoulusta. Ja mä oon Pekka Närhi. Mä toimin HYKSin nuorisopsykiatrian vuoriosastojen ylilääkärinä. Ja edellisen kokouksen aikana hyppäsin näihin kokouksiin. Ja hyvin ollaan päästy vauhtiin. Eli lastensuojelun laitoshoidon työryhmässä me ollaan keskusteltu, tai lähdettiin liikkeelle tämmöisistä kysymyksistä, ajankohtaisia keskusteluteemoja ja kysymyksiä. Ja siis sihteerinä, täytyy vielä mainostaa, sihteerinä meillä toimii Laura Yliruka, ja sitten todellakin meidänkin työryhmässä on asiantuntijoita ympäri Suomea, mutta tässä nyt ei ehditä esittelemään koko porukkaa. Ja todella tämmöisiä ajatuksia, tämmöisiä kysymyksiä meillä silloin ihan ensi vaiheessa tuli esille. Miten lastensuojelun ympärivuorokautista laitoshoitoa tulevaisuudessa tarvitaan? Mihin ja millaista? Millaista on onnistunut hyvä ympärivuorokautinen laitoshoito ja mitä se pitää sisällään? Ja millaisista väkivaltaisesti oirehtivien lasten hoitopaikkojen puute ylipäätään? Ja millaisia sitten nämä laitoshoidon paikat ja laitoshoidot pitäisivät tulevaisuudessa olla? Ja pohdittiin tätä hoidon viitekehystä, onko se kuntoutusta, kasvattavaa, terapeuttista, hoidollista, varmasti kaikkea näitä, mutta jotenkin ehkä näitä pitäisi täsmentää. Kilpailutus on yksi keskeinen asia, miten se vaikuttaa laitoshoidon sisältöön ja laatuun. Ja tehtiin tämmöistä pientä tutkimusta ja tuotiin työryhmään tietoa siitä, että kuinka paljon laitoshoidon yksiköitä löytyy. Ja todettiin, että niitä on viime vuosina syntynyt lisää ja on paljon. Ja nyt taas on sitten käynnissä tämmöinen uusi prosessi tai trendi, jossa suuret yritykset ostavat pieniä, nimet vaihtuu laitosten. Omistajat vaihtuu ja se on yksi iso haaste tässä kilpailutuksen näkökulmasta. Perheiden kanssa työskentely on totta kai yksi tärkeä asia, jotta kotouttaminen olisi mahdollista. Sitten me ollaan mietitty sitä, että ylipäätään laitoshoito, että päästäisiin pois suljetuista laitoksista, kehitettäisiin enemmän tämmöisiä avoimia laitoksia pois siitä viimesijaisuudesta. Ja todettiin, että tämmöisiä liikkuvan intensiivisen avohoidon malleja on käytössä ja jotenkin, että meidän täytyy niitä pohtia ja tutkia ja hyödyntää. Ja sitten omana asianaan on tietenkin tämä valvonta ja ohjaus, josta on oma työryhmäkin olemassa. Ja vaihdetaan seuraavaa. Pekka löytääkin sieltä hyvin. Joo, me keskusteltiin, että mitä tämä uusi tämmöinen niin kuin yhdessä suunniteltu palvelu olisi. Onko se laitos, yhteinen laitos, onko se yhdessä suunniteltu palveluketju, onko se yhdessä suunniteltu palvelukokonaisuus, se jää nähtäväksi. Joka tapauksessa ajattelisin niin, että ensiksi meidän täytyy varmaan käydä läpi ne ongelmaryhmät, ne häiriöryhmät tai miten sitä jäsentää, joissa tämä lastensuojelu ja psykiatrisen hoitojärjestelmän yhteistyö on kaikkein kriittisintä. Ja todennäköisesti siinä tulee erilaisia ratkaisuja, että minkälaista kokonaisuutta sitten rakennetaan. Mitä on ne interventiot ja mitä on ne menetelmät, joita kohdennetaan eri ongelmaryhmiin. Miten tämä palvelujatkumo rakennetaan, minkälaista koulutusta täytyy järjestää näiden yksiköiden henkilökunnalle ja niin edelleen. Miten työnjako näiden yksiköiden välillä, eri toimijoiden välillä sovitaan. Tähän liittyy työn dokumentointi, vaikuttavuuden arvioiminen ja joka tapauksessa tämän suunnitellun ja toteutettavien kokonaisuuksien työn arvioiminen ihan jatkokehittämistä varten. Ja tätä kautta päästään sitten jatkossa hyvien käytäntöjen
nimeämiseen, edelleen kehittämiseen. Myös perhetyö ja koulun ja näiden muiden toimijoiden mukaan saaminen tähän on keskeistä. Siirrytään se. Sitten, eli arvioidaan jo sitä ja pohditaan, että tämän työskentelyn jälkeen, että mikä sitten olisi muuttunut, mitä olisi se uusi tapa tehdä työtä ja mikä olisi innovaatio. Innovaatioita tässä haetaan LAPE-hankkeessa. Eli tämän viitekehyksen hakemisen kautta, täsmentämisen kautta me ajatellaan, että lastensuojelun laitoshoidolle tulisi selkeämpi oma tehtävä. Moniammatillinen yhteistyö vahvistuu, erityisosaaminen saadaan paremmin käyttöön juuri tämän työnjaan kautta. Moniammatillinen yhteistyö on tärkeää, mutta me pyritään siihen, että sitä työnjakoa saataisiin selkeämmäksi. Kuka tekee mitä, mitkä on vastuut missäkin kohtaa kenelläkin. Tavoitteena on myös se, että tai me ajatellaan, että tämän työn jälkeen lastensuojelun laitokset avautuvat ja monitoimijaiset palveluntuottajat ja mallit ovat paremmin käytössä. Psykiatria toivon mukaan jalkautuu paremmin laitoksiin ja se apu on, ja tuki on oikea-aikaista ja nopeaa. Ja yksi tavoite on se, tai toivotaan, että muuttuu tämä, että laadukas laitoshoito ja selkeät palveluketjut vähentävät tarpeettomia kalliita hoitojaksoja psykiatrin osastohoidossa, joita ei itse asiassa enää ole edes saatavilla siihen malliin kuin joskus ehkä on ollut. Eli se trendi on tämä, että pois laitoksista ja enemmän sinne lapsen arkeen sitä apua ja tukea. Kilpailutukselle täytyisi saada jonkunlaiset selkeämmät ohjeet ja me ollaan pohdittu sitä, että onko se ehkä juuri tämä sote-ratkaisu tulee siihen, että saadaan maakunnalliset ohjeet. Ja kaiken kaikkiaan lapsilähtöinen työskentely paranee ja saadaan enemmän tämmöisiä tarpeenmukaisia pysyviä sijoituksia. Kiitos.